Mitäs mieltä Edgar on tästä? Mitä vittua? Mitä vittua? Hospais! Tämä ei lennä! Hei, tuolla se rotta! Avaa nyt ovi meille, saatana, että päästään sisään. Nämä oot sitten hyvästit. Hyvästi. Emme näe varmaan ikinä, mutta eh. No ehkä me ei nähdä, mutta ei se mitään. Mä voin ehkä tulla joskus käymään tai jotain. Voi ei. Madame ei pitäisi siitä. Hyvästi. Ok, hyvästi. Hus! Ettekö tiedä kuinka kamala näyttämään? Todella kiva, että te palasitte. Mä sulla tapasut! Okei. Voisko sun treffeille sitä homokissa kuningasta? Kiva, että mä laitoin teet säkkiin. Nyt voi leikkiä joulupukki ja annan teet tuumille lapsille. Edgar, tule auttamaan minua. Menen vessaan. Tulossa ollaan, madam. Mä hoidan teidät vittuun myöhemmin. Voisitko pyytää sen pummin tänne, kun täällä on niin yksinäistä? Jos voisit täällä käydä heti! Joo, minä olen menossa! Hyvä herra, tulka takaisin! Pummi! Tänne pitää palata! Teitä kaivataan siellä talossa ja ei näkästä sinua! Joo, mä oon menossa. Mun palkat jäi sinne muutenkin. Mössä vaikka hamman ne kissat. Mitkä vitun kissat? En tunne ketä! Mene! Mene kujast vasemmalle, niin löydät ne äkkiä. Et. Mä kyllä ymmärrän! Miks mä pitää jotain kissoja etsiä? Mä en oo mikään kissahoitaja! Onpas täällä kovin liikasta! Kattokaa mitä löysin! Lisää homoja pariskuntaan! Mä mikä homo! Mä vihaan niitä! Nää saatanasta! Mä haluaisin, kaikki omat tapettais! Onko joku rasisti? Mitä se kuuluu teille? Tuotte vaan homoja! Alianssi Ross! Nyt menit liian pitkälle! Sapuskan aika, pojat! Mikä vittu? Tää on pilalla! Mä oon apuni, Edgar!